Eli hei pallopäät, taas tulee uutta videota. Nyt vähän tauon jälkeen tässä ei ole oikein ollut aikaa, mutta nyt mulla on taas aikaa teille. Ja kuten huomaa, rastat on kadonnut. Tullut tilalle punaista, pinkkiä, sinistä. Tälleen näin, että sainhan minä siitä kuulla, kun sanoin, että ketään en miellytä ja rastat otan poista, kun itse haluan, niin kuin teinkin, mutta tuli silti yllätys sanomista ihmisiltä, että otit sit rastat pois, vaikka sanoit, että et anna kenenkään mielipiteen vaikuttaa, väpä. En antanut. Tein itse oman päätökseni ja pysyn siinä. Tosiaan mun tämän päivän aihe käsittelee semmoista asiaa, mistä mä juttelin mun hyvän kaverin kanssa tänään. Eli tämä, kun kävelet ihan normaalisti kadulla ja sua tulee vastaan semmonen 10-vuotias skidi siellä ja näpyttelee älypuhelintaa ja hyvä, ettei tupakki huulessa siinä saatana kävelee, että miten se on niinku mennyt alaspäin se vitun kaikki. Kun mä olin niin nuori, niin ei vittu ollut puhettakaan, että tuo omaa puhelinta olisi. Ei vittu mitään. Ja se, että se rahan käyttö muutenkin, paljonko nykyään menee rahaa niinku just jos skidit haluu jotakin pelikonsoleita, pelejä, vanhemmat, joo osta tästä. Niin, ja tietenkin sitten kaiken lisäksi se, että jotkut 10-12 kesäiset pelaa K18 pelejä, ja sitten mietitään oikeasti, että miksi nuoriso on niin väkivaltaista, miksi Amerikoissa yleistyy tämä knockout-peli, kun se oli just missä vedetään turpaa niin, että taju lähtee. Miksi justiinsa kaikki tämmönen yleistyy? Miksi yleistyy kouluampumiset, kaikki pahoinpitelyt, kaikki? Miksi nämä yleistyy? No ehkä sen takia, että vanhemmat tai ylipäätään kukaan ei välitä sitä, pelaako 10-kesäiset, 12-kesäiset, jotakin K18-pelejä ja saaks ne niistä sitten kovin pahoja vaikutteita. Ei siinä mitään, itekin olen kyllä pelannut tämmöisiä pelejä nuorempana, mutta grafiikka ei ollut silloin niin taitavaa. Nykyään ne näyttää melkein elokuvilta, niin kuin varmaan moni on huomannut, että siis mun mielestä siinä pitäisi olla tiukempi valvominen, koska sitten oikeasti vaan valitetaan siitä, että kuinka tulee vaikutteita, kuinka tapahtuu uusia kouluampumisia, kuinka pälä, kaikkea tämmöstä näin. Et eiköhän se ole tavallaan niinku yhteiskunnan vika, oma vika, että kun ei kontrolloida sitä. Ja en tiedä vittu mitä kuuluu sanoa tai mitä pitää sanoa. Menee taas hermot. Tämmönen asia minua itseäni ärsytti tänään suunnattomasti. Ja sitten se, että täällä tapahtuu jatkuvasti sähkökatkoksia. Vituttaa. Ootteko ostanut joululahjoja? Tuli tämmönen tosi hieno välikommentti. Jep. Mulla on taas mennyt päivät pitkät noiden lahjojen paketoimiseen, että ja joululahjojen ostamiseen, että siinä on yksi syy, miksi ei ole tullut vähän aikaa videota. Toinen syy on se, että omat asiat menee perseelleen. Ei vais. Elämä on ihanaa. Kaikki on hyvin, totta ihania. Mutta mä en oikeesti, tuntuu vaan, etten oikein osaa sanoa tästä asiasta sen enempää. Kumminkin se, että itellä niinku oli viikkoraha, silloin skidinä joku 5 €. Sillä pärjättiin hienosti ja se oli suuri summa, kun sai sen verran. Nykyään ei varmaan riittäisi se, miten se sanois, 50. Ei siinä. Sekin, että entistä nuoremmat tytötkin on ruvennut käyttää meikkiä. Mä muistan, kun mä itse aloitin meikkaamisen puuteria ja ripsiväriä kutosluokalla. Ja se oli jotakin niin siistiä, että sit meni yläasteelle ja joo mä meikkaan, jee. Mut siis nykyään niin jotkut kolmosluokkalaiset käyttää meikkiä ja kolmosluokkalaiset kysyy, että näytäks mä nyt hyvältä? Onks nää mun housut hyvät? Näyttääkö mun perse näissä hyvältä? Mitä vittua?
miksi se on mennyt siihen? Miksi niinku pikkuskideistä on tullut niinku vittu... Kyllä te tiedätte, mitä minä tarkoitan. Siis joku 10-kesäisen kurus leikki parpeilla. Nykyään ne meikkaa ja käy ostamassa hienoja vaatteita, sovittelee niitä kaupassa. No tässä mun perse ei näytä hyvältä, en mä voi ostaa tätä, voi vittu. Nyt tulee taas tosiaan näitä ärräpäitä vähän liikaa, mutta... Voi sitä. Ja sit itekin hän on kumminkin suht koht nuori. Kattoo vielä niinku pari sukupolvea. Tai no sukupolvi taaksepäin. Kun te olitte niinku skidejä, niin mitä silloin tehtiin? Meillä oli sentään jo pelikonsoleita. Voi voi. En tiedä. Mutta joo, tässä oli tämänkertainen video. Ja tästä varmaan rupeaa tulee sitten taas vähän tiheemmin noita videoita, että kun saan kameran käyttämiä. Jee. Että kommenttia tästä videosta. Mitä mieltä oot. Ja mä haluan kuulla teiltä tästä, mitä mieltä te ootte tosta sotapelisysteemistä ja vittu muutenkin näistä tappopeleistä, että se on vaan jotenkin, en tiedä. Kovin moni ei ajattele sitä niin vakavasti, eikä sitten niinku, ei ajattele, että se on niin vakavaa ja panostaa sitten siihen, että tosiaan kommentti, tykkää, dislikea, tilaa, kaikkea saa tehdä. No niin, nähdään seuraavassa videossa.